Hei. Tämä on nyt sellainen rakkaudesta osa 5.434. Eli vielä taas ajatuksia rakkaudesta. Rakkaudesta helposti niin kuin voidaan niin kuin ymmärtää se tavallaan, mitä se ei ole, mutta sitten onkin vähän vaikeampi ehkä määritellä se, että mitä se on. Yksi sellainen niin kuin juttu, mitä se on tai mitä siihen kuuluu, mitä ehkä ei niin kuin helposti haluttaisi mieltääkään sitä niin kuin sillä tavalla, on se, että rakkaus ja totuus kuuluu yhteen. Näitä Jumalan valtakunnan vastakohtaisuuksia tai siis näennäisiä vastakohtaisuuksia, että niin kuin inhimillisesti mä ajattelen, että eihän nyt rakkaus ja totuus voi niin kuin olla yhdessä samaaikaisesti jotenkin, että totuushan on semmoinen niin kuin kova ja semmoinen, että nyt minä sanon pari totuuden sanaa. Ja sitten rakkaus on semmoinen niin kuin sepe, semmoinen niin kuin pehmeä ja semmoinen vaaleanpunainen ja semmoinen höpö juttu. Silti oikeassa siis täydellisessä rakkaudessa, Jumalan rakkaudessa, niin rakkaus ja totuus on aina yhdessä. Ei ole niin kuin toista ilman toista. Se voi tälläkin tavalla sanoa, että kun Jeesus, joka on siis niin kuin Jumalan ilmentymä ja niin kuin rakkauden oikein ilmentymä, niin hänestä sanotaan esimerkiksi Johanneksen evankeliumin alussa, että kun hän tuli tänne ja oli ihmisenä, että hän oli täynnä armoa ja totuutta. Just sekin, että miten voi olla täynnä armoa ja totuutta, että joko sä oot niinku armahtavainen tai sit sä oot niinku totuudellinen jotenkin, että niinku nää ei voi kulkea käsi kädessä, mutta niin se vaan on. Ja jos ajatellaan niinku esimerkiksi semmoista tilannetta vaikka, että vanhempi ymmärtää sen monesti varmaan, niinku, jos kun on oma lapsi, että kun sä rakastat sun lastas, niin sähän et vaan niinku, millään tavalla voi vaan niinku, niin kuin suoda hänelle mitä vaan, mitä hän haluaa, koska sä haluat hänelle sitä kaikista parasta. No Jumalahan nyt vielä enemmän haluaa meille kaikista sitä parasta, ja hän niin kuin sitä paitsi tietää vielä, mikä oikeasti on meille parasta aina. Jos nyt vaikka mulla on pieni lapsi, tai siis se mulla on pieni lapsenlapsi, jos hän haluaisi, hän on tämmöinen joku vilkkaasti liikennöity tie, ja mä oon hänen kanssa kävelyllä siinä, ja sitten hän näkee sillä tien toisella puolella jonkun ihanan, en mä tiedä, pallon vaikkapa. Ja hän haluaisi niin heti sinne juosta hakemaan sen pallon. Niin eihän se mitään rakkautta multa ole niin sanoa, että joo, juokse sinne vaan, että kipasepa sinne. No, että, ja niin kun, enkä yhtään niin ajattele sitä, että siinä välissä on se vilkkaasti liikennöity tie, joku moottoritie. Että siitä, niin kun, jos hän siitä lähtee juoksemaan, niin hän jää heti auton alle. Eihän se ole mitään niin kun, rakkautta se semmoinen, että mä vaan sanoisin, että kun sä nyt haluat, niin joo, mene vaan. Tämmöisessä niin kuin me ymmärretään jollain tavalla, että miten niin kuin totuus ja rakkaus yhdistyy. Mutta sitten vielä Jumalassa jotenkin ne on jotenkin niin kuin paljon vielä, tietenkin niin kuin täydellisemmin, koska hän on rakkaus, hän on totuus. Niin jos me vaikka sanotaan, vaikka että ollaan sitouduttu toisiinsa, että on olla naimisissa ja sitten toinen rakastuukin johonkin ihan toiseen ihmiseen ja ajattelee, että joo, että tämä tunne on nyt niin kauhean voimakas, että nyt mä vaan niin seuraan sydämeni ääntä ja tämä on nyt sitä rakkautta. Ei rakkaus ole niin ensinnäkään ensisijaisesti tunne ja sitten niin rakkaus haluaa sitä, mikä oikeasti on hyvää. Eikä vaan sillä tavalla, että mikä on hyvä mulle nyt, mitä musta tuntuu, vaan silleen niin kuin oikeasti, niin kuin pitkässä juoksussa ja mikä on hyvä sille toiselle. Nämä on sellaisia asioita, että me jokainen niin kuin rakkaus ja totuus, niin näiden kanssa koko elämän sitä saa niin kuin ihmetellä ja opetella. Ja silti meitä on, niin kuin, meitä on kutsuttu olemaan tässä opettelussa ja oppimaan Jumalalta, joka Jeesuksessa on niin kuin oikein näyttänyt sen, että
minkälainen hänen olemuksensa on. Me tiedetään se, koska hän on Jeesuksessa sen näyttänyt. Muista rakkauden suuruutta.